Tervetuloa Titityyn lankapuotiin. Ajattelin tehdä tässä tämmöisen nopean testin uudella videokameralla, että miten tämä toimii. Pääsette tirkistelemään tätä puotia, tekin, jotka tänne ette pääse välttämättä käymään. Tässä olisi nyt näkymää ulko-ovelta. Tästä tullaan sisään ja heti tässä oikealla on meidän uusi hyllykkö täynnä hamppuja tuossa oikealla, eli Lanagnitsi alhempia. On hyvin värejä varastossa, samaten uusimmat ihanuudet Cascadin superwashit on siinä sitten seuraavana. Nämä vähän lähemmäs. Siinä ihania punaisia sävyjä. Ja sitten sieltä pilkistääkin ihanaista sukkalankaa Heritakea ja Heritaken vieressä merisokkia. Ja siellä on sitten hamppulankaa Pellikaanoa ja siellä on hamppuvillasta tehty tuo pöllöpaita Oulet. Ja siinä löytyy Silk Gardenista huivia ja takkia. Ja tässä on sitten sukkalankoja, noroa, koikua, rankoa, sauberboleja ja regiaa ja muita mukavuuksia. Ja sitten tässä vasemmalla mallineuleita Manusta Veera Välimäen Modern Cardigan. Ja sitten ihana tuo pieni koru Chevette, julkaistu Knittyssä. Siinä on käytetty sipuin sokkia ja koikun KPM. Ja täällä näkyykin sitten jo meidän silkkihyllikköä. Siellä on Jaipur Finoa ja Silk Bloom Extra Finoa ja kirjoja ja muuta. Mutta jatketaanpas tästä nyt toisella kertaa, niin katsotaan miten tämä toimii. No mä näytän nyt tämän näkymän sitten tänne toiselle puolellekin. Kuitenkin nyt vielä. Tuolla näkyy ikkunaa ja siellä roikkuu merisoftit ja se näkyy vähän semillaa. Ja no, tähän on hyvä lopettaa. Näihin Kitsil Caseen tuli uusia värejä. Niitä nimittäin nyt piisaa vaikka mitä. Täällä on ihania vihreitäkin. Kirkistää tuolta alta. No niin, palataan.